Radiohartaus. Isäni ja pojani ja Pyhän Hengen nimeen. Minä olen karjalaisen Jarmo, Aurinkorannikon seurakunnan johtava pappi. Tiedättehän, että oli taas yksi sellainen aamu, jolloin miljoona tekemätöntä asiaa painoi mieltä. Samoin kuin kirjeet välit yhden lapseni kanssa. Ja puhelimen kalenteri muistutti tapaamisesta, josta olin myöhässä. Helpotusta ei myöskään tuoneet aamun uutiset, jossa lueteltiin jos jonkinlaista sotaa ja hätätilaa ympäri maailmaa. Vesialueiden rajojen siirtämistä puhumattakaan. Ympäröivää maailmaa katsellessa ja kuunnellessa on helppoa vaipua epätoivoon. Siinä aamuruuhkassa Espanjan liikenneympyröiden torvensoittajien säestäessä laitoin huvikseni puhelimesta kuulumaan Jeesuksen sanoja. Ensimmäisenä sieltä korviini kantautui mestarimme sanat 2000 vuoden takaa. Voi miten lohdullisia nuo sanat olivatkaan. Jeesus sanoi, älköön sydämenne olko levoton, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Maistelin sanoja suussani ja sydämessäni. Aika mieletöntä, miten suuri vaikutus muutamalla sanalla 2000 vuoden takaa oli koko sisäisen maailmani hätätilaan. Aivan yllättäen monet hälytyskellot lakkasivat ujeltamasta ja tilalle hiipi jotakin muuta kuin tämä minun maailmani ja koko maapallon pienet ja suuret murheet. Ja sitten Jeesus jatkoi, älkää siis huolehtiko huomisesta päivästä, se pitää kyllä itsestään huolen. Kullekin päivälle riittävät sen omat murheet. Voi kuinka haluaisinkin oppia tämän, sen että tärkeä hetki onkin juuri tässä ja sen elämisessä. Huomenna on huomisen murheet, elämä on kuitenkin nyt. Juuri nyt, ei eilen, ei huomenna, vaan tänään. Vapahtaja kutsuu meitä oman elämämme haasteiden ja huolien keskeltä ensisijaisesti seuraamaan häntä, tulemaan hänen luokseen. Etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoaan, niin kaikki muukin teille annetaan. Jeesus puhuu tuossa yhteydessä siitä, että hän kyllä pitää meidän koko elämästämme huolen, ihan kokonaisvaltaisesti. Ja samalla hän muistuttaa, että teillä ei ole, koska te ette ano. Voisiko ollakin niin, että kyse on jostain taivaan isän jumalallisesta ajatuksesta, että myös me olemme vastuullisia omasta elämästämme ja hyvinvoinnistamme, jonka vuoksi meidän tulee anoa ja pyytää häneltä asioita. Ja silloin hän alkaa toimia hyvän isän tavoin, joka vastaa lastensa pyyntöön. Sillä kristittyinä me taistelemme ensisijaisesti taistelumme rukoillen. Isällä on silloin isän vastuu, lapsella on lapsen vastuu. Ja isä tietää parhaiten, mikä on hänen lapselleen hyväksi. Mikään ei siis estä meitä pyytämästä, huutamasta ja anomasta, samalla luottaen siihen, että isä, sinä kyllä tiedät, mikä on tärkeintä minun elämäni kannalta. Meitä siis kutsutaan luottamaan Jumalaa, anomaan, etsimään ja kolkuttamaan, ei siksi, että Jumala ei tietäisi tarpeitamme, vaan siksi, että hän haluaa, että me olemme aktiivisesti yhteydessä häneen. Hän haluaa, että luotamme hänen huolenpitoonsa ja voimaansa vastata rukouksiimme. Usko ei ole vain passiivista odottamista tai merkityksetöntä sanojen latelemista, vaan usko on sitä, että me tulemme meidän isämme luoksi. Usko on ennen kaikkea elävä suhde Jumalaan, jossa me rohkeasti tulemme taivaallisen isämme eteen. Jumalan rakastava isä, joka haluaa antaa hyvää lapsilleen. Ja Jeesus jatkaa Matteuksen evankeliumissa sanomalla, jos kerran te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin teidän taivaallinen isänne antaa hyvää niille, jotka sitä häneltä pyytävät. Jumala siis tietää meidän sydämemme ja tarpeemme paremmin kuin kukaan muu. Hän tietää, mitä me todella tarvitsemme, ja hän haluaa antaa meille noita hyviä lahjoja. Mutta hän haluaa myös, että me tulemme hänen eteensä avoimin sydämin, luottaen siihen, että hän on todella tuo hyvä isä. Rukoileminen on samalla osoitus siitä, että me tunnustamme oman pienuutemme ja riippuvuutemme Jumalasta. Me emme pysty kohtaamaan elämän haasteita omassa voimassamme, mutta Jumalan avulla kaikki on mahdollista. Rukous, jokainen rukous, on samalla myös uskon tunnustus. Me myönnämme, että tarvitsemme Jumalan apua ja johdatusta.
Ja kun me etsimme, me osoitamme halumme löytää Jumalan tahdo elämällemme. Ja kun me kolkutamme, me ilmaisemme uskomme siihen, että Jumala avaa meille ovia, jotka johtavat siunauksiin ja uusiin mahdollisuuksiin. Haluan tänään rukoilla sinulle vielä Herran siunauksen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.